Vaikka monet mollaa ja dissaa Artoo, ei me kauaa kun ne pelastajamme palvoo. Kun Supo koittaa kansamme aivopestää ja antisankariamme Supo voi kauaa kestää. Tulevaisuus ei oo toivoton, sillä Arton suunnitelma tähtiin kirjoitettu on. Salaisella aseella Supolle stoppi, eli 5 huutomerkki ja caps locki. Daily vlogkaus ydinvoimasta ja kommentteja vähintään 50 000. Suunnitelma on vedenpitävä, eli Artolle ei kettuilla luvatta. Arto taistelee oikeuden puolesta, miljoona palkkaiset sinisatanistit. Kyberyksikön poliisi paskat ei huoleta, kommenteissa agentit nippuun pisti. Onko poliiseilla kaikilla pieni muna? Ronikin on Supon palvelukseen palkattuna. Ei nouse Supo sijoille valkolippu, syökööt päänsä, haista Supo vittu. Panikkia, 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 kuten arvasinkin. Supo repi pelihausonsa! Kun tajusin, että kykenen ylittämään heidän asentamat pelikääntö huijarinsa. Kun kerran asian tarkoin esiin nousi Supo poliiseissa ja sotilaissa peittelemätön raivo. Koska faktan paljastuminen videoistani on kiistattomasti todistettu. Tilaa Arto Lauri. Arto taistelee oikeuden puolesta. Miljoona palkkaiset sinisatanistit. Kyberyksikön poliisi paskat ei huoleta. Kommenteissa agentit nippuun pisti. Onko poliiseilla kaikilla pieni muna? Ronikin on Supon palvelukseen palkattuna. Ei nouse Supo sijoille valkolippu. Syökööt päänsä, haista Supo vittu. Jos et oo vielä tilannut Artoa, niin mulla on sulle yksi tehtävä. Tilaa Arto Lauri YouTubessa, sillä Arto on paras YouTubessa. Jos faktat hukassa, tilaa Arto Lauri YouTubessa. Tilaa Arto Lauri YouTubessa, sillä Arto on paras YouTubessa. Jos faktat hukassa, tilaa Arto Lauri YouTubessa. Arto taistelee oikeuden puolesta, miljoona palkkaiset sinisatanistit. Kyberyksikön poliisi paskat ei huoleta, kommenteissa agentit nippuun pisti. Onko poliiseilla kaikilla pieni muna? Ronikin on Supon palvelukseen palkattuna. Ei nouse Supo sijoille valkolippu, syökööt päänsä, haista Supo vittu.